Nyt se on päällä. Morjes! Ja tervetuloa taas tänään uuteen me, tänään... No kumpi puhu. No niin, eli nyt me jatketaan tätä Backrooms Fondvuota kehässä kakkosta. Tai no oikeesti tää on Backrooms Skyin pikselistä tässä Rec Roomissa. Mut joo, jatketaan Tape kakkosella. Ja viime jaksossa pelattiin Tape 1, niin jatketaan nyt uusi peli. Tai uusi teippi siis. Ja mutta kun laitetaan vaan kasetti sisään. Katsotaan mitä tapahtuu. Hei, nyt muuta on nyt eri. Niin onkin näköjään. Se on varmaan se ideakin. No niin, mä nyt lähtee. Seuraa tuu vaan. Joo, mä tuun. Nyt tehän ollaan täällä. Nonni, jes. Täällä en mä nyt tiedä, onks se... Ihan eri paikka muuten on. Niin muuten onkin. Tee sama. Niin muuten onkin ihan eri paikka. Hetkä, oot kun ei tulla mitään. Mennään tonne päin. Tänne näin. Nyt toi on tuplasti eri. Mikä tää? Täällä itseasiassa voi mennä minnekään muualle kuin tänne. Hei, taas on joku. Joo, mikä tää? Hei, mä kuulin jotain. Pitääkö munkin olla silleen niinku niissä videoissa, että hello, is everybody here? Hei, nyt muuten on. Hei, tää oli siinä yhdessä videossa. Tää on juuri se sama kohta. Yhelti nää kaikun. Niin. Hei, tää on joku trappi varmaan. Kato, mä katsoin eilen illassa videota, niin me ollaan täsmälleen siinä kohdassa. Mikä tuosta? Sit se tuli, se laittoi tästä valon päälle. Näin. Sit se katto, et mitä nää on. Kyllä, tää menee juuri samalle. Sit mä en mihinkään sit piti mennä. Oliko se tänne näin? Hei, tää näyttää aika kriipiltä. Mennäpä sitten kyllä. Valkkaat ottaa takaa. Sit se ihmetteli tätä paikkaa. Tää on täsmälleen samaa niinku siinä videossa oli. Tää on se Found Photo kehästä 2 on se videon nimi, jossa se on tässä näin. Hatun ei pääse edes. Mistä ääni näkään nousee? Tää ääni alkoi nousemaan. Kuulet sen ääni se... Mitä? Niin ja nyt että ollaan toi kolaroinut auto. Sit se tuli tähän näin ihmettelee, et mitä ihmettä on tapahtunut. Näin. Sit kun menee tänne, se kattoo, että mikä siinä on käsimerkki. Mikä tää kaikuminen alkaa vähän ahdistaa? Ai niin, hei. Ja siinä videossa, kun tonne kun me mennään, ja sit me käännytään yhteen, niin siinä on semmonen jännä juttu, niin siitä tulee se hirviö. Ja sit se muistaakseni juoksi, olikohan että se juoksi, mennään triggeröimään se. Kohta muuten lähetään ja lujaa. Käs sais aktivoi se. Mä en nää vittu mitään. Käs aktivoi se. Tuu, sun pitää tulla. Mä oon tässä ovella, mä en nää sua. Minä oon tässä. Ja kato tää, joo. Missä aktivoi? Tässä kuka se katto kuvaa. Tässä aktivoi. Invisikata, tässä aktivoi. Okei. Okay. Se muodostuu tästä. Okei, eli tästä tonne. Onko valmis? 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Eteenpäin, juokse! Jes, me saatiin hyvin etumatka. Jees, olipa muuten hyvä, että katoin ne videot, koska nyt mä tiiä. Joku vihreä oli. Tänne. Näks alas? Ni sitten. Tänne! Varmaan. Tänne, vissiinkin. Ei perse! Pois! Oi! Ei tonne ei pääs.
Okei. Play tape. Minnehän tässä nyt piti mennä? Voi hitsin pimpulot. Tänne, tänne piti mennä. Täällä on se sohva. Joo, tää menee just samalle. Ja tänne. Joo, tänne piti mennä. Mä ottaa muuten kuolin. Ah, tännekö piti juosta? Joo, piti. Tänne piti juosta? No, mä suosittelen, että katso sitten myöhemmin semmonen video, kun se on Game Pixels tekemä Backrooms Phone Photo. Tai mä voin lähettää sulle sen videon siitä. Niin mä katsoin, se olipa hyvä, että mä katsoin eilen video, koska mä nyt menen täysin sen mukaan, niin mä muistin tänne. Tässä on valoa. Ei, oota hetki. Tuo tässä jotain. Ja siellä on. Ei mitään. Ylöspäin, ei mennä sinne ylös. Tuoiks täältä jotain hirviöitä? Oho! Mä tätä hukuin. Toe! Odotaan! Miten tän pääsi? Mä en sun pitää ota kiinni siitä. Noi. Aa, okei. Okay. Kuvittelen niinku oikeessa elämässä ois. Oh shit! Minne helvetti, hyppää! Saatana! Vittu juokse! Ja helvetisti. Me feilattiin se, mut laita uudestaan meille. No koska me tultiin tähän takaisin. Me feilattiin se. Meillä olisi kato pitänyt siinä eessä, siinä kun me kiivettiin, siinä eessä on se reikä. Niin meillä sinne. Olis pitänyt, kun ei se kuulu noin mennä. Me hävittiin se nimenomaan, kun me jouduttiin se, kun se sai kiinni. Ja se laittoi meidät siihen ihmehuoneeseen. Niin me hävittiin nimenomaan. Niin muuten joo. Sä oot kyllä oikees, mä olis pitää hyppää. Niin, me olis pitänyt mennä, kato siitä kiipeilykoasta. Siinä eessä on se reikä, niin sinne hypäät. Mut kokeillaan uudestaan. Ihan samalla lailla. Oho, mä otin vahingossa ton poiston jutun, niin otetaan tää uudestaankin. Mä otin vahingossa ton screen. No, sitä varten editointi on matoin, että mä voin leikata tai nopeuttaa tarvittaessa turhia kohti. Joo, innova vaan, mä tuun. Nonni, ja sit uudestaan. Samalleen. Nyt tiedetään mitä pitää tehdä. Mä seuraan sua, koska näkee, jos tiedät minne pitää tässä mennä. Joo. Tuossa on joku ihminen joku paukku. Älä mene karkuun. En mä mene karkuun, kun mä menen vaan vauhdilla takas sinne paikalle. Onko meidän tonne mennä? Mitä sinne mennä? Taas oli väärä sinulta. Mä johtan pittu perässä. Mut aika creepy se oli, kun se pystyi spawnaa. Niin, ja se pitää jää hirveetä ääntä. No vittu, sä aktivoit sen aikaisemmin. Seuraa mua. No niin, tähän mä teinkin. Se nopeuttaa vähän sen. Otapa se oli tänne. Nyt mennään vaan. Nonni,
tälleen tää menee. Samaan paikkaan. Mut nyt me mennään, nyt me pudottaututaan siitä reiästä. Tuu ylös. No nyt lähtää tänne. Tähän, joo. Saatan, mitä vittua? Niin, mitä? This... Oh, ei se menny oikein. Siis ei se, ei hitto. Ei hitto, siis se on sekin, siis sekin oli niinku ansa. Siis... Pitääkö meidän niinku mennä sinne käytävälle ja sieltä kääntyä jonnekin eri suuntaan? No kokeillaan nyt vielä kolmannen kerran, ei tässä oo muutakaan. Hei, oota. Kato. Tässä näkyy ne tyypit, me ollaan niinku tässä levussa. Koska äsken me käytiin tässä on Futage Moment 2. Tässä on se kakkonen. Ai jaa. Tää on se hirveä kakkose. Tässä on se ykkäs. Niin ne on vähän erilaisia. Oh my god, pinfall, ei vittu tänettää pelottavalle, eikö ne tulee päätä? No joo. Joo, laita. Niin tässä on niinkö, tossa on toi. Okei. Okay. Ei menny oikeen näköjään. No ei menny taaskaan oikein. Siitä on näkyy kuvat, minne pitää juosta. Ei menny näköjään oikeen. Niin, no kolmannes kerta. Siis tonne pitää näkyy juosta. Ei näköjään toimi. Ennen kuin se meitä, niin mä ihmettelen mikä tää on. No en mä, mäkin ihme... Tässä on joku tämmönen. Niin, en mäkään tiedä mikä se on. No välillä tää on tämmöset, että joutuu monta kertaa vetämään samaa uudestaan, kun tunaroi koko ajan. Hei, kauttakaa, hei, koko ajan, kauttakaa enää reunaa. Tänne, kato tänne, katsotaan tää ekana, nyt mennään sinne. Niin, no joo, tätä voi tutkia. Ennen kuin se aktivoi sen hirviä. Aha, tässä on se next level. Sinne ei varmaan... Sinne ei vielä tarkoittaa. Niin, sinne ei varmaan vielä edes pääse. Joo, ei. Sinne... Ei voi mennä, kato siinä on siinä. Niin, se vaatii se, että se... Meidän pitää aktivoida se hirvi, niin sit se aukeaa. Katsotaan erilaisia reittejä, että olisi semmonen siis oikea reitti. No sinne me ei päästä sitä kakkostasoon, niin me ei sinne... Täälläkin on tämmönen. Niin siellä on vaan semmonen kuunteluhojuttu. Tai sähän voit periaatteessa mennä jo siihen reijälle oottamaan, kun mä käyn sen aktivoimassa itse. Niin sä voit periaatteessa, niin mä tuun sitten. Niin sä voit periaatteessa sit heti mennä seuraavaan. Se pitää aktivoida. Joo, mä unohdin se, että sehän tarvii kaikki pelaajat paikalle tää näin. Aktivoi. Nyt sinne voi mennä. Kohta ollaan perillä. Saakeli, se on kyllä pitää kovaa meteliä. Okay.
Okei, tää nyt mene. Nyt meillä pitää olla nyt meillä pitää oikeesti miettiä, miten me tää tehdään. Tän niinkö ei tätä pääse tutkimaan tän enempää. Tästä eteenpäin. Sit on pakko kääntyä. Ahaa! Mitä? No, mitä? Siis, me tehtiin se teippi joku 3-kertaiset sama teippi. No niin. Nyt mennään ei nimeen. Siis mä en niinku tiedä, mä en tiedä miten se niinku menee. Siis mä oltiin ihan hiljaa siinä, niin miten se niinku... Ei, mä en ymmärrä. Täällä on tämmönen kun... Tää toi pitfall. Pitfall. Katsotaan mikä se on. Me ei nyt valitettavasti päässyt läpi sitä. Jaa. Ja sit sieltä tulee tämmönen hirviö tohon. Katsotaan siis tämmönen. Ai päätön. Näköjään... Tää on tämmönen pitfall monster. Aa, eli sillä ei päätä, okei. Mä innumaan sut. Jaa. Aa, nää pitää osoittaa. Mutta tätä mä en tiedä miten tää menee, koska tän videota mä en oo kattonut. Niin mä en tiedä yhtään miten tää peli menee. Toe! Mitä? Hetkinen, mä oon näyttää video! Arra mitä se on? Kun no. Menin tänne, tää tulee ihan mega! Tämmönen, mikä tän nimi onkaan? Iso tämmönen backroom, missä on paljon tämmösiä nelikuutioita, tämmösiä huoneita. Joo. Ja siinä, tässä tulee monsteri. Musta tuntuu, että se piti juosta... Kuka vittu tuolla? Jaa. Missä on kyllä, kyllä inouttavan kovaa tää ääni. Tosi... Kato tonne. Tää aukis toi ovi nyt. Kato tonne. Niin. Siis toi loppuu tonne asti. Siis mä sanoin, että tässä on miljoonia tämmösiä, meidän pitäis... No, pitääks meillä sitten palata tänne takaasi? Niinku tonne. Vai avautuuks tää ees? Mä en tiiä. En mä tiiä. Ai, et tiiä. Siis tää on joku man-made paikka. Me pitää seurata viivaa. Niin mäkin vähän luulen sitä. Jaa. No sit tämmönen reissu. Hei, tänne se lanka ei mee. Hä? Noe. Mihin lanka menee? No se loppuu siihen. Tässä. Niin muuten loppuu siihen. No kokeillaan mennä tänne, niin katsotaan. Tästä. Okeillaan mennä tänne, niin katsotaan mitä tapaa. Jos se sanoo, että Outlier's Red, niin sitten tää on tää. Kun tässä mä en tosiaan tiedä, niin mä en tiedä yhtään minne mennä, mutta katsotaan, mennään nyt minne mennä. Kyllä eiköhän se kohta selviä, että mitä pitää tehdä. Tonne pitää mennä. En vittu, pitääks mä enää muistaa tää reitti takas? Jaa. Ovi! Katsotaas mitä siellä on. Älä lipsaannu. Tässä joku alkaa. No mitä? No! Jaa. Siis joku tönäs mua ihan varmasti. Mä olin siinä täsmälleen ja sit yhtäkkiä on... Niin. Siis mä menin varovasti sit yhtäkkiä heitettiin vaan. Tää on joku. Tää on tänne seinä. Ei oo. Tuonnekin voi, hei! Te otetaan tää ekana, tää. Aa. Tää ihmettä. Mitä huudetaan? Tää on kau! Hei, tänne voi mennä!
Mä pääsin takaisin. Mä jumis. Etkä oo. Tai mä luulen, että tänne pitää muuten varmasti sitten palata. Niin pitää vähän harjoitella tätä, että miten tässä pääsee. Niin pitää varmaan niin mennä vaan tälleen. Miks ne on ylhäällä nähty tuossa tai silmiä? Kato ylös. Ei kun ne on tähtiä. Mut silleen silmät on. Yes. Tuleeks tänne joku vikki seuraamaan? Toi on sen näköinen, että tonne pääsee. Siellä kuuluu ääniä. Nah bro. Sulle ruoka mikrossa valmiina. Selvä. Ei vittu. Joo. Jaa. Nähdään pitää jotain akkuloida. Joo, tää tulee joku perää. Miks? Hei. No. Mitä? Oo! Nyt lähetään. Nyt takaisin sinne missä tultiin. Onks se nopee? En tiiä. Mut nyt se kuitenkin tulee sieltä, se on se päätön justi. Päätöntä menoo. Tonne päin. Niin. Onks se nopee? No kyllä me sää päästään karkuun. Siinähän tuon perässä tulee, se on vähän semikaukana, sillä ei oo päätä. Nyt pitää kyllä päästä tästä. Nyt tätä ei saa feilata. Näin. Mene. Kato taakse. Ei pääse. Tänne näköjä. Katsotaan kumman se tappaa. Mut siitä voi ilmeisesti... Saakeli kun se huutaa niin kovaa, kuuluu tänne asti. Niin se ilmeisesti heti kun me mennään, niin ennen kuin se edes tulee, niin me voidaan tulla takaisin. Näin, niin nyt me voidaan mennä jo takaisin. Eiku... Jaa. Eikö se aktivoida? Se pitää varmaan oottaa. Nyt se tuolla näkyy. Sit se vaan jäähän kiinni. Mä meen vasempaan puoleen, sä oot oikealla. Okei. Okay. Tää. Mennään vielä eteenpäin. Tää sä sannoit. No niin, sit mitä? Vaan ootella. Mä vähän vielä sinne reunemmaksi. Moi! Kato! Kato, tee tälle. Portaa vähän hakkaamaan ammuttamaan. Ei rauhoituu! Siis mä oon täällä niinku ylhäällä. Mut mä tää tyyppi vaan hakkaa mua loputtomiin.